Dodi. Testaus nyt samalla. Aina yritetään löytää semmoista optimaalista tapaa tehdä videoita. Eli vähän periaatteella, että paras kamera on mikä on mukana. Yleensä se on puhelin, mikä on aina 99% mukana, niin kokeillaan nyt sitten tätäkin vaihteeksi taas. Tuntuuko tää paremmalta, että laittaa tohon noin sitten aktioni kamera kuvaamaan, mutta joo. Tässä nyt pelkääkä nyt vetääkö herneitä nenään, kuituna ei taas laittanut turvavöitä, mennään tuolla ei kauppaan. Ajellaan ihan hissuksa hakemaan sipulia. Joo. Satokausi on tosiaan, durianin satokausi on nyt tältä vuodelta, mutta tältä kaudelta se on niinku tehty. Siellä on enää muutama hassu duriani. Mä en tiedä, myydäänkö me niitä, vaatetaanko me ne omaan syöntitarkoitukseen, mutta uusi kausi lähtenyt sitten käyntiin ja nyt tälleen kenties poikkeuksellisesti, niin tässä on osa durianeista alkanut tekemään jo kukintoa. Ja sinänsä harvinaista, että sitten se satokausi osuu ei siihen niin kuin perinteiseen satokauteen, ja tarkoittaa sitä, että silloin se duriani on aika arvokasta. Se on noin 100% arvokkaampi kuin esimerkiksi tällä hetkellä. Niin me ilmeisesti, mä puhun nyt monikossa, me ilmeisesti halutaan kokeilla tehdä yli kauden sato. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että sit pitää alkaa laittelemaan vähän erinäköisiin spreijauksiin, jotta se nyt sitten vahvistaa tätä nykyistä olotilaa ja durianeiden olotilaa, ei kuitusen olotilaa. Ja saataisiin sitten kaikki muutkin mahdollisesti kukkimaan yli kauden, ohi kauden. Se tarkoittaa nyt sitten kenties ylimääräistä sitten spreijailua. Katsotaan, onko meillä täällä sipulia. Vaimo haluaa sipulia. Home. Siisippat. Home. Jatketaan sitten pikkasen matkaa, eli käydään tuossa vaimon siskon kämpillä viemässä koiralle sapuskaa. Toi vaimo on tykästynyt tuohon siskon ja siskon koiraan. Tarkoittaa nyt sitä, että ei niin kuin sinänsä ole sisaren koira. Joku sen tuohon jätti ja asuu tuossa siskon kämpissä, ja ihmiset antaa sille satunnaisesti sapuskaa, ja meidän vaimo sitten tykkää lääkitä ja antaa sapuskaa, niin Kuitunen nyt käy sitten jättämässä sapuskaa kelle kaverille.
ei ole mitenkään ihmisystävällinen. Tykkää kuulemma porre jopa tota siskoa. No niin, muistat meikäläisenkin. Onks täällä sulla astia? Onks tässä ruokakuppi? Häntä. Siinä on koira vähän aikaa ainakin illoin. Unohtui taas mikä on raivaussahataiksi. No. Niin tos meikäläinen nilkuttaa vähän sinne. Johtuu siitä, että toi kuitenkin yrittää keskittyä, että osutaan pieneen rakoseen, että saadaan tää käännetty ympäri. Eilen aloittelin raivaussahan huudattamista. Ja siinä kun pari tuntia oli kerennyt ajellaan sitä viidakkoa matalaksi, niin sinne oli jätetty apinan toimesta. No niin, älä juokse koiralla. Apinan toimesta niin sellainen käsisaha, sellainen pieni 30 senttiä oleva käsisaha. Ja en minä sitä sieltä ruohon keskeltä nähnyt, ja raivaussahan terä tietenkin kopsahtaa siihen, ja siinä oli sanotaanko semmoinen 90% niin raivaussahan maksimivauhdista käytössä sillä hetkellä, koska siinä oli pitkää sitruunaruohoa, vai mikä nyt onkaan tää kettumainen pitkä heinikko osuus. Ja sehän lähti sieltä aika lujaa lentoon, ja totta kai sitten se lähti suoraan Kuitusen suuntaan. Se saha sieltä lentoon, ja sehän sitten pamahti. Kuitusella on pitkät housut. Housujen edessä on essu. Mutta ei ollut kumppareita, koska eilen etin kumppareita, niin ilmeisesti niin joku onnistunut rikkomaan. Tarkoittaa, että joku on jättänyt plantaasille, joku on ajanut ruohoa ja sanottu, että mun yksi saapas on halki pystysuunnassa, niin mä oon laittanut niitä jalkaan. Mutta joka tapauksessa oli pitkät housut ja sitten essu siinä edessä ottamassa kaikkein vähän pienempiä murkuloita ynnä muita, niin pauhtii pois. Siitä huolimatta mulla on tossa semmonen 8 sentin vekki niin jalassa nyt, ja siihen koskee aika perkuleesti koko ajan. Siinä oli onni onnettomuudessa, että tämä kyseinen saha
ei tullut terä edellä, vaan se tylsä puoli edellä. Koska jos olisi tullut terä edellä, niin todennäköisesti... Ei todennäköisesti, vaan ihan varmasti silloin olisi ollut sairaalareissu tiedossa. Koska saa oikein syvällisen vekin tuohon... Mikä toi nyt on? Sääreen. Silleen, että vaatteet ja essu, niin niihin ei tullut mitään, mutta jalkaan tuli kunnon syvä vekki, niin se tuli aika kovaa. Myös se saha on nyt sitten kahdessa osassa. Siitä lenti jonkinnäköinen metallinpasa pala, mikä osui myös tuohon mun käteen. Ja se nyt onneksi ei tehnyt kuin sentin syvä haava, mutta kyllä sekin tos noin tietää kertoo itsestään. Niin, meidän piti joka tapauksessa niin aloittaa tosiaan nämä spreijailut. Tuossa aamulla satoa, niin tehtiin päätös, ettei nyt spreijata, koska todennäköisesti alkaa sataa vielä uudestaan. Kello on 10 ja tuossa 7 jälkeen niin päätettiin, että ei aloiteta. Meille tuli työmies paikalle. On tuossa aikaisemminkin pyörinyt, niin laitettiin se sitten leikkimään niin raivaussahalla. Hän on nyt tuossa noin pari tuntia taas hurrutellut. Tää on perhetuttuja. Me ollaan todettu tässä nyt lähiaikoina, että ihan pätevä kaveri. Mukava kaveri ja taimaalaiseen tapaan melko säntillinen. Eli tarkoittaa sitä nyt, että toisaalta voisi alkaa itsekin ajelemaan, mutta sitten toisaalta. Kenties ehkä nyt mä leputan tai jalkaa. Nopeasti tää nyt täällä hurruttaa. Olemme hengissä, kyllä. Tässä on mennyt viikko. Viikko silleen, tosiaan toi jalka ei... On sen paremmassa kunnossa. Välillä tuntuu oleva tulessa pohkeesta jalkapöydästä ja... No, sanotaan, se on kipeä. Kyllä tässä nyt jonkin verran pystyy jo kävelemään, mutta kaikki plantaasihommat. Käytännössä mä lähden kävelemään. Toisekseen siellä on liukasta paikotellen. Täällä on satanut sen verran paljon, että se tekee maastella sen pinnassa semmoisen mutavellin ja se tämmönen isoluinen kaveri kävelee, niin se saattaa lähteä semmonen pienimuotoinen maan liukuma ja sitten se taas sattuu, niin jotain kotihommia autellut, tiskaillut ja laittanut pyykkiä ja ollut pois jaloista. Yrittänyt leputtaa jalkaa. Viimeksi kun satutin jalkani, niin siitä nyt on vuosia. Siinä melkein meni vuoden verran, että toi polvi nyt alkanut toimia normaalisti. Niin yrittää ottaa vähän silleen varovaisemmin, ettei tunnu taas mitään takapakkia. Pieni tulehus päällä nyt on antibioottikuuri, niin toivotaan, että se teho ja ei saa mitään lihansyöjä, bakteeri ynnä muuta siihen
itseään tästä vielä puuttuisi. Silloin oli puhetta, että joku oli taas jättänyt tosiaan sen sahan sinne maahan ja se joku oli sitten meidän kaikkien rakastama apina. Tämä on niinku semmonen, missä tosiaan aina puhunut, että kun ottaa jotain tavaraa, mitä mä nyt en lähtökohtaisesti edes suosittele, että jos se on meidän kämpässä se tavara, niin sitä ensisijaisesti ei tarvitse sieltä ottaa, mutta jos näin käy, esimerkiksi rakkaan vaimon luvalla, että sen saa ottaa, niin se tuota samaan paikkaan, sitä ei jätetä pitkin sinne plantaaseen ynnä muuta. Ja tämä meidän rakas apinas tietenkin, kun se on sinne jättänyt, niin nyt tässä sitten muutakin säätänyt tuossa. Meidän rajalla kasvaa tietynlaista salattia ja vaimo oli sitä käynyt hakemassa sieltä. Ja ilmeisesti tällä mukulalla oli ollut tylsää ja oli sitten seurannut sinne rajan pintaan sit pitämään vaimolle ne vähän sitten seuraa. Ja sitten ilmeisesti tullut siinä salaattia kerätessä tylsää ja oli sitten keksinyt, että siinä naapurin puolella on kumipuuta, niin niitä voi sitten käydä sitten vähän sen leikkelemässä. Ja siitähän tuli sitten seuraavana aamuna ilmoitus tältä kylän päämieheltä, sadan päämieheltä tai alueen vastaavalta byrokraatilta, mikä on itse asiassa ihan kiva-aloinen kaveri, ilmeisesti suht fiksu. By the way, niin tuli aamulla sitten soitto rakkaalle vaimolle, että poliisista otettu yhteyttä ja naapuri soittanut ja ilmoittanut, että siellä on tuhottu hänen omaisuuttaan, eli kumipuita. Ja vaimo tietenkin vähän ihmeissään, että ei hän ole kyllä siellä käynyt, mutta sitten kun hän mietti pidemmälle, niin siellä hän oli ollut sitten apina mukana, joka oli käynyt sitten siinä ohi mennen sitten leikkimässä näillä puilla. Ja josta sitten ilmoitus poliisille ja sitten poliisi, kun nämä tällaiset pikkujutut ei kiinnosta, niin ilmoittanut sitten alueella toimivalle byrokraatille, että hoidatko homma. Mä nyt en oikein tiedä, mikä sitä nyt oli lopullinen sitten tulema siitä. Kukaan ei ollut hirveän iloisella päällä nyt sitten siinä parin päivään, että kai siinä olisi saanut mukulavan palautetta ja niin edespäin. Ei kai sitten sen ihmeempää tullut sitten raippaa persauksille todennäköisesti. Mutta se siitä tarina hetkestä. Ja jos tää ei alkanut sua, niin tässä nyt pitäisi alkaa sitten taas panostaa noin plantaasihommiin vähän enempi. Ja mistä päästään sitten seuraavaan aiheeseen, eli Kuitusen työhuone alkaa olla pystyssä. Sinne nyt hommattiin kaiken näköistä, mitkä nyt ei ole tullut ja nähtävästi ei tulekaan, koska tilauksesta on jotain häikkää ja sieltä ilmoitetaan, että voit joko perua tai odotella. Ja tässä nyt on odoteltu jonkin aikaa, että todennäköisesti ei tule tapahtumaan mitään, niin katsoo. Ei mitään nyt sinänsä tärkeää, mutta semmoista pikkukivaa olisi tarttunut saada työhuoneeseen, mutta niin tai näin, niin me päästään pitämään live-sessioita jälleen kunnolla. Kiikon rajapykki on ohitettu tuon jalan kanssa ja kipeän se on edelleenkin. Sinänsä mikään yllätys. Ei se niin paha ole kuin se oli tuossa muutama päivä sitten, mutta kyllä sitä koko ajan, miten sanoisi, kolottaa ja polttaa, mutta
Tätä se pystyy jotenkin käveleen normaalisti. Se on vain miten kipeä. Ainut mistä mä nyt oon enemmän huolissa on se, että se vuotaa koko ajan verta ja se märkii vähän sen. Tässä nyt on viikon antibioottikuuri kohta tai on jo syöty. Joo. No ei se niin paha sekään. Kuitenkin, että se nyt on viikon vuotanut ja olisiko se tarttunut tikkejä, ehkä yhden. Mutta mulla yleensä hemoglobiini on sen verran korkealla ja haavojen kanssa muutenkin, että ne yleensä sulkeutuu melkein niin kuin maksimissaan päivässä. Eli mä en tainnut siinä vaiheessa hirveästi murehtinut, mutta nyt ehkä pikkasen tos noin mietityttää, että se ei meinaa lopettaa ollenkaan. Ja tosiaan Sumpaanin alueellekin tossa niin kuin sanoin, niin luvattiin tulvia puoli viikkoa. Tänne nyt ei onneksi niitä tulkkoja. Täällä paljon satanut, mutta ei niin paljon, että olisi tulviksi asti äitynyt. Mutta tässä nyt sitten ollaan tehty ja tehdään niin kuin nytkin tätä, niin siivoilla ennen puita tosiaan. Eli ylimääräisiä lehtiä otetaan pois näistä puista, että tässäkin nyt, oi oliko tämä puu, ei tossa, hyvä esimerkki. Viereen. Täällä tulee uudet kukinnat on täällä jo tulossa. Täällä on monta puuta, missä nyt on kukinnat tulossa. Ne tarkoittaa, että siitä tulee yli satokauden. Satoja, se on silloin arvokasta. Se on 100% arvokkaampi apaut kuin tällä hetkellä. Eli nyt on siinä 120 pattia per kilo, eli reilu 3 euroa, vähän alta 4 euroa. Ja jos nyt nämä kukkii ja tulee sato, niin se tarkoittaa palttirialaa sinne jonnekin marras-huhtikuuta, niin siellä ollaan sitten tosiaan 100% kilohinnoissa, eli sitten mennään jo sinnekin 200 päällekin per kilo. Mut joo, se on oma hommansa. Ja nyt jatketaan näiden siivoamisia. Kasteluita ei yllättäen tarvitse tehdä. Eli nyt sitten siivoilla, niin mitä mä olin selittämässä. Tää puoli, kuten näkyy, niin on kuollutta heinää. Tää myrkytettiin. Toi toinen puoli, osa 2, niin kävi tää meidän työmies, niin vetämässä raivaussahalla. Sen jälkeen on kuituna satutti jalkansa ja tää puoli, osa 1, eli tää talon puoleinen osa, kun tää ruoho nyt on kuollut kokonaisuudessaan, sit se voi vielä vetää raivaussahalla niin oikein maanmyötäiseksi. Katsoo, että tekeekö kuitunen sen. Täytyy kehitellä itselle, mulla ajatus, miten mä kehittelen niin säärisuojat, ettei tuu tapahtuu uudestaan. Täytyy varmaan hommata munarit kanssa. Ihan varmuudeksi. Niin, voi olla, että on selittänyt joskus aikaisemminkin, mutta että minkä takia näitä lehtiä leikellään pois. Syy, silloin varsinkin kun noi kukinnat on tulossa tai on päällä, niin siellä joku huudattaa
saa niin enemmän energiaa sitten kasvaa, eli kuulemma. Mä nyt toistan, mitä mulla on kerrottu. Eli auttaa niin kukintoi tulemaan paremmin. Ja sitten aurinko pääsee paremmin kuulemma. Älkää kysyä, kuten ne on rakettitieteilijä. Ja mistä mä tiedän, että mitä leikellään pois. Yes, my tiirak. Mitä leikellään pois, niin näkyy tästä väristä. Eli tää on tämmöstä vähän vaaleampaa, uuden näköistä. Uuden näköistä oksanvartta ja lehteä. Sitten noin vanhemmat, noin tai näitä, että leikellä. Silloin tällä leikellä näitä oksia pois. Selkeät. Eiköhän tääkin päivää taputeltu. Kymmenisen puuta. Tässä näin. Niin. Meikälän aina kirjoilee sitä, että tavarat omille paikoilleen. Ne. Siinä kulmahioma konemiel laitettu ne. Moottorisahan ketjut paikalle voi käyttää sähköisesti. Sojitettu tänne. Sitten täällä joku apina, niin ajatteli, että toi moottorisaha ei oikein enää pysy käynnissä. Mä oon sitä mieltä, että siinä on bensan syötös jonkinnäköinen niin vika. Niin hän päättänyt vaihtaa tulppaa. Yllättäen kuutosella on 4 eri tulppa-avainta ja kaikki on kateessa. Kukaan ei tietenkään tiedä, missä ne on. Se on jätetty siihen. Kaikki bensat, öljyt on vaan palunut ne tuohon tuolelle ja pitkin attiaa. Ei ole mun ongelma. Sellainen. Ei ole kuitenkin ongelma. Talon omistaja tehkö niin kuin haluaa tämän suhteen. Ton suhteen. Ja varmasti tämä jätään niin kauan, kunnes se otettu suojahattu pois. Ja varmasti ne ei tapahdu mitään asialla ennen kuin joku omaa avaimen ja kuitenkin ei ole.